Hyvää torstai-aamua. Yhdysvallat ei aio suostua Irakin ehdottamiin rajoitettuihin asetarkastuksiin. Presidentti Bill Clinton sanoi eilen, että hän ei toivo aseellista yhteenottoa, mutta tilanne riippuu Saddam Husseinista. YK:n pääsihteeri Kofi Annan jatkoi illalla neuvotteluja turvallisuusneuvoston 5 pysyvän jäsenmaan edustajan kanssa. Irak on esittänyt, että se päästää pääsihteerin nimeämän ryhmän tekemään asetarkastukset määräajan sisällä. Täällä kotimaassa SAK-laiset palvelualan ammattiliitot ovat fuusioitumassa suurliitoksi. Hankkeessa ovat mukana hotelli- ja ravintolahenkilökunnan liitto, liikealan ammattiliitto, kiinteistötyöntekijäin liitto sekä teknisten ja erityisammattien liitto Tekeri. Hotelli- ja ravintolahenkilökunnan liiton puheenjohtaja Jorma Kallio arvioi Turun Sanomissa, että yhdistymistä valmistelemaan perustetaan tämän vuoden lopulla yhteinen hallitus. Uudesta suurliitosta tulisi yli 200 000 jäsenellään SAK:n toiseksi suurin liitto. Palvelutyönantajien toimitusjohtaja Jarmo Pellikka arvostelee kovin sanoin pääkaupunkiseudun joukkoliikennelakkoa. Pellikka sanoo STT:n haastattelussa, että lakon menettelytavat olivat lainvastaisia ja anarkiaan verrattavia. Pellikan mielestä valtiovallan olisi pitänyt puuttua viikon kestäneeseen laittomaksi tuomittuun lakkoon. Hänen mukaansa myös muiden ammattiryhmien kynnys laittomaan lakkoiluun madaltui kuljettajalakon myötä. Palomieslakon sovittelu keskeytettiin myöhään illalla tuloksettomana. Neuvotteluja jatketaan tänään aamupäivällä. Valtakunnan sovittelija Juhani Saloniuksen mukaan edistystä on tapahtunut, mutta keskeisiä kysymyksiä on vielä auki. Salonius yrittää jättää sovintoesityksen kiistan osapuolille tänään. Ja sitten mitaliuutisia Naganosta. Suomen Mika Myllylä hiihti yöllä pronssille 10 kilometrin perinteisen hiihtotavan kilpailussa. Voiton otti Norjan Björn Deli ja toiseksi tuli Itävallan Markus Kandler. Myllylä jäi voittajasta 15,6 sekuntia. Harri Kirvesniemi oli 13, Jari Isoitsä 15 ja Sami Repo 18. Venäjä otti kaksoisvoiton naisten 10 kilometrin taka-ajohiihdossa. Kilpailun voitti Larisa Lasuttina. Toisesta sijasta käytiin tiukka kamppailu, jonka voittajaksi selviytyi Olga Danilova. Tšekin Katerina Neumannova sai tyytyä 3. sijaan. Satu Salonen oli parhaana suomalaisena 16. Ja vielä säätiedotus. Etelä- ja länsiosassa on enimmäkseen aurinkoista ja lämpötila kohoaa ylimmillään 2 plusasteeseen. Itä- ja pohjoisosassa maata pilvisyys on runsasta ja monin paikoin satelee vähän lunta. Lämpötila vaihtelee idän -2, pohjoisen 20 pakkasasteeseen. Kuura tekee tiet aamulla liukkaiksi kartalla näkyvillä alueilla. Seuraava uutislähetyksemme noin kello 7.30. Nyt vuoro ruotsinkielisille uutisille. God morgon. Förhandlingarna i brandmannastrejken avbröts sent igår kväll. Parterna träffas igen på förmiddagen. Riksförlikningsman Juhani Salonius sa att han försöker ge ett medlingsbud idag. Enligt honom är ännu en del centrala frågor öppna. Kollektivtrafikstrejken får skarp kritik av servicearbetsgivarna. Ordförande Jarmo Pellikka säger i en intervju för FNB att statsmakten borde ha ingripit i den olagliga strejken. Han förundrar sig över att strejken fick så bred förståelse till och med hos presidenten. Pellikka förmodar att politiker inte ingriper i ärenden som har folkets och medians stöd bakom sig. Fyrverkerier borde kontrolleras noggrannare. Handels- och industriministeriet vill att bruksanvisningen på fyrverkerierna ska bli bättre och att fyrverkeriimportörer ska vara ansvariga för kvaliteten på produkten. Dessutom överväger ministeriet att helt förbjuda särskilt problematiska fyrverkerier som till exempel romerska ljus och småraketer. Barnträdgårdsföreståndarna kräver mer utbildning. En färsk undersökning visar att 3 av 4 föreståndare för barnträdgårdar behöver mer utbildning för att klara sin uppgift. Föreståndarna säger att de behöver utbildning i att leda människor.
Som det nu är går den kommunala utbildningen mest ut på resultaträkning och administration. Barnträdgårdslärarförbundet kräver nu att kommunerna ser till att barnträdgårdsföreståndarna får mer systematisk utbildning i ledarskap. Nu ett resultat från Nagano i natt. I 10 kilometer skidning vann Finlands Mika Myllylä brons. Björn Dählie från Norge vann guld och Marcus Gandler från Österrike kom tvåa. Och en titt på vädret. Södra och västra Finland får växlande molnighet. I öster och norr snöar det. Temperaturerna ser ni här på kartan. I mellersta Finland kan det vara halt på vägarna. Morgonnytt är tillbaka 7:30. Hej så länge.